YKKY. Moi, mun nimi on Sofia ja mä haluan kertoa teille yhden jutun. Mä oon aina ollut kiinnostunut taiteesta ja kaikesta, mitä siihen liittyy, niin ehkä sen takia mä oon täällä. Katsotaan, mitä siitä syntyy. Eli tosiaan käytiin jo kaupassa, niin unboxataan nää sit kotona. Saatte nähdä, mitä me valittiin siellä. Lähdetään. Eli mennään suoraan asiaan. Aluksi tää on kaiken ydin. Sketchbook on mun mielestä semmoinen asia, jotta ilman ei pysty aloittaa mitään projektia. Tänään tarvitaan tosiaan tämmönen taulu. Tähän tulee meidän teos. Ja siihen me tarvitaan tämmöisiä puupolikoita, kirjaimia. Niitä me liimataan tuohon tauluun. Ja täällä on tämmönen sieni, niin sillä me tuputetaan tämmöistä akryylimaalia. Ja nää kaksi. Mä en tiedä kumman mä käytän. Pitää vähän miettiä. Ja nyt on oikea hetki muodostaa sen sanayhdistelmän, mitä mä päätin toteuttaa taululle. Kuten voitte huomata, mulla ei ollut A-kirjaimia, sillä ne oli loppunut kaupasta, niin mä päätin ottamaan V-kirjaimen ja kääntää se vaan toistepäin, niin se on toiminut aika hyvin. Ja mulla ei ollut mitään alustaa tuohon pöytään, niin ainoa ratkaisu, mitä mä löysin, niin on tää pussi, niin laitetaan se tänne, jotta pöytää ei menisi likaiseksi. Ja nyt päästään tuohon itse asiaan, eli asetetaan noin kaikki kirjaimet, sanat tuohon taululle. Ja aluksi vaan laitetaan ne sinne suoraan, että katsotaan, että onko se oikea paikka vai pitääkö sitä asetelmaa vaihtaa ja näin. Ja tosiaan toi erikepperi on toiminut todella hyvin ja kaikki on kuivunut tosi nopeasti. Eli tää oli ihan hyvä valinta. Ja nyt alkaa ihan lempikohtaa, eli maalaaminen. Mä päätin mennä yhdellä värillä, eli pinkillä. Ja tässä vaiheessa mun mielestä ei ole mitään sääntöä, sä vaan laitat sitä maalia sen verran kun tuntuu. Ja sitten alat vaan töpöttää sitä maalia siihen tauluun. Niin katsot vaan, että miltä se näyttää. Ja sä voit levittää sitä maalia ihan eri tekniikoilla. Ja ton maalin pitäisi sitten mennä ihan jokaiseen koloon silleen, että ei jäisi ollenkaan semmosia vaaleita kohtia, missä näkyy taulun väri, koska sitten se näyttää epävalmiilta ja näin. Niin mulla se jäi vielä sit seuraavalle päivälle, mutta senkin mä näytän myös tässä videossa. Ja nyt voitte havainnollistaa, että mä oon alkanut luomaan jotain viivoja tohon tauluun. Se tuli vaan jotenkin randomisti. Mä en oo suunnitellut tätä. Se vaan tuli silleen, että mä en oo painanut kunnolla siihen maaliin. Ja sit alkoi muodostua tämmönen viiva. Ja mä päätin tekemään näitä ihan joka kohtaan, kun se näytti mun mielestä hienolta ja oli muutenkin vaan kiva tehdä. Mä laitan sen tänne näin. Ja tää tila näyttää jo paljon kivemmalta. Ja se on vaan yhden taulun takia. Ja taulu ei mun mielestä näyttänyt kovin valmiilta, niin mä jatkoin sitten seuraavalla päivällä vielä yksityiskohtiin. Ja tällainen lopputulos. Mun mielestä tästä tuli sika hieno. Ja mulla on +1 koriste kotona. Kiitos kun katoitte ja moi moi!